Ja näin, tervetuloa seuraamaan The Legend of Zelda Twilight Princess pelaamista, se on Romutella morjesta. Joo, ja tosiaan dungeonissa pusleilut jatkuu vieläkin. Laitanpa käymään ulkona raittisa ilmassa virkistymässä Linkille. Tauko pietty, jes, eikä siinä. Niin. Vihollisia, pommitettavaa. Ja en nyt usko, että hirmuisesti pitäisi enää tätä olla jäljellä, tätä dungeonia, kun rupeaa miettimään. Tuolla on niinku kaksi aaretta, mitä mä en oo ihan varma, miten ne olisi mahdollista saada. Mutta pitää ne kahtua sitten. Eikö tuolla on kolme yhteensä? Okei. No, kolme aaretta tuolla, mitkä pitää vielä saada. Täällä on yksi. Okei, eli neljä aaretta vielä. Ja sitten se olisi niinku siinä. Mutta ei se kovinkaan helppoa tule olemaan täällä päästä läpi tätä aluetta vielä. Olen aika varma siitä, mutta lähdetään kokeille. Putihan se menee, että heilahtaa. Nyt pitäisi asua. Ei. Ota lokkon niin se kaveri. No ei se haittaa. Oli pois kuitenkin. Ota vain. Koska nää on aika... Persestä! Double kill! Ei! Ei ei ei! Heitä! Oi. Noin se lähti. Saatiinhan ne hengiltä. Tuolla on Clawshotille paikka, mutta mä en sitä uskalla vielä käyttää ennen kuin mä oon tämän huoneen tarkistanut läpi, että mitä täällä pitää tehdä. Mutta mikäli minun pitää tonne nyt jo mennä, niin sittenhän mä käytän sen Clawshot paikan. Tonne ei tai että päästä vielä. Ei. Eikä täältä asti kyllä tämäkään mitenkään päin yllä. En usko ainakaan. Hyi! No ei. On se kyllä riskiä ja tuo linkki. Voi huhui. Joten joo, tonne päin siis. Clawshotti käyttöön ja laitanpa kokeilee mitä täällä meitä ottaa. What is this place? What the? Let go. Joten me olemme nytte täällä. Okei. Elikkä nyt me varmaankin voidaan tehdä täältä shortcutti, toivon mukaan ainakin. I really hope. Onko siinä Clawshot? On, hyvä, no niin. Elikkä meillä on shortcutti tänne. Missä se aarre on? Where's the treasure? Onko se... Wait a minute. Se on niinku... Tuolla päin. Tänkö mä käyn nyt tuolla päin? Saisitko nuo... No saa, hyvä. Tänkö se on missä mä oon jo käynyt? Ja ylemmäskään ei ennen kyllä pääs. Haa? What am I missing? Or am I missing? En tii. Huilautetta. Ei huilita nyt vielä yhtään mitään. Justiinsa aloitettu. Ettei vielä huilita. Hyvä, osui vielä. Ja sitten tonne. Okei, se on tässä se aarre. Mä veikkaan, että se on vaan rupia tai pommeja tai jotakin. Eikö se ole small key? No, herran aika. Sehän mä tarvitaan. Tulisiko näistä mitään? Rupees. Hello. Tähän tuo pitäisi esittää tuo taulu. Modernin ja nykytaidetta. Mihin tuo vie? Tuo vie tonne. Alright. Elikkä meillä on nyt tännekin hyvä shortcut-reitti. Päästään helposti täällä etenemään. Kai sä yllät tonne asti. Please? Pitää syltä. Syltä sinne, noin! Hötte! Oi. Small key käy... Mikähän ovi oli lukos? Eihän me täältä päästä pois. No herpaderp. Joten minne kävi small key? Mikä ovi on lukos? Enpä ole varma, mennään alas. Mikä ovi oli lukossa? Jokin ovi pitäisi olla lukossa, mutta mikä? Kun en saa päähän, niin pitää lähteä ehtimään. Otetaan kuitenkin se tuttu reitti, mitä aikaisemminkin otettiin. Joko täällä on kohta valmista, se soppaa tuota.
se kohta. Pitäisikö meidän mennä tuota yläkautta? Mennään yläkautta. En ole nyt ihan varma, että missä oli ovi lukossa. Että oliko se täällä jossain täällä suunnalla? Tässä on tuo. Tämä johtaa minne. Blää. Tämä johtaa tänne. Joo. Ja te ootte respawnan. Mutta kun täällä ei voida tehdä nyt mitään. Joo, ei. Eli se ei oo tänne suuntaan, missä on ovi lukossa. Voi ottako ois pistänyt mieleen, että... Hei, siellä on ovi lukossa. Muista käydä katsoon. No jaa, kyllä se löydetään kohta. Ei tässä nyt kovin kauaa toivottavasti mene. Se on täällä, se on täällä. No niin, eihän sinä kovin kauaa mene. Open sesame. Ajattelin jo, että jos oikein pitkään menee, ettei löyä paikkaa, niin sitten ruvetaan leikkailemaan Oskartille. Tai eipä ruvetakaan, äläpä! Ei osu tänne. Minä sinut nappaan. Ei, ei noin! Ota se ensin käyttöön se tavara. Put away for now. Saakkeliko teillä on täällä tämmösiä... Ottamon kiesiä! Ota lisää! Ai tätä! Perhana! Sorry, Link. I really tried. Tapa se yksikin siitä. Hyvä. No, yksi ainakin. Ja sinä oot isompi vaara. Ei! Et sinäkään voi osua minuun, minä... No! You fucker! Mitä? Se ei osunut mukaan. Can I kill you? Ossu! Hyvä. Nytte! Ei yhtään saatu. Noin. Nähä otan teidät täältä härnäämästä aluksi. Kiitos. Taikö nää työntää eestä? Joo, nää pitää työntää eestä. Mutta... Mitä me täällä mukaan tykitette? Täällä on mitään, mitä tykitte? What am I missing? En tiedä. Käymme kahtoon kuitenkin tämä huone. Käydään, mennään. Tää on tää. Ahaa, no niin, it makes sense. Okei. Okay. Meidän pitää ampua. Oh, alright. Tykillä ensin tänne huoneeseen kuulaa, sitten laittaa se menemään tuonne toiselle puolelle. Alright, I got you, game, I got you. Mikä se kuula on pysynyt tuolla? Pitäis olla. En oo kyllä siirtänyt mihinkään. Joo, hyvä, sitä ei ollut kukaan mukaan käynyt siirtämässä. The fun little puzzles. Onneksi on vielä noita pommeja, vaikka muille ei jakka, niin jaetta! Bombs away! Nyt lähtee. Hei! Cool beans. Ja kai sä nyt tästä pääset. Hyvä, ei tarvi kiertää sitä minäkin, ei nyt saakeli. Liian paljon derppailua siinä vaiheessa, jos pitää vielä jostakin lähteä kiertämään, mutta ei onneksi. Voidaan viedä suorinta reittiä tämä Balls of Steel, tai Ball, yksi. Now that I have the balls. Kuka muuten tietää, mistä tuo on? Ihme, jos joku kyllä tietää. Ei se saattaa tietää, koska hänen kanssa ollaan näitä... Vinkkinä sanottakoon nyt vaikka, että näitä Nostalgia Criticin arvosteluita kahtonut, niin sieltä niinku vitsejä muistuu mieleen. Jotte. Meillä ei olla mitään, mutta yksi, mitä me jyssäytetään tolla. Se on tuo. Joo, kyllä. Ei tarvi kovin monesti hakea näitä kuulia uudesta. So let us hope, että yksi jytky yrittä. Hei kamo, ota kiinni. Grab. Ja tuonne suuntaan siellä ei oo mitään, mitä pitää räjäyttää. Räjäyttäkö siis pommitta? Vaan se on how convenient. Tuo kaveri tuolla. Elikkä mitä? Ota siitä! Oi. Hei. Sitten pitää me tuonne mennä. Täältä kai me sinne mennä. Jep. Joo, hyvä.
Ja se tulee tänne, alright. Älä vaan nilikkojas, Rikon linkkisi. Ja se on tämä, mihin me yritettiin aikaisemminkin mennä, mutta kun se oli se hönkää tämmöisä kylmää ilmaa se kaveri, niin me päästiin. Ja nyt ette tuu sieltä heti trollaamaan. Ja tuo ja... Ötsä! Hei, Lokkon! Noin. Yksi kerrallaan teijät siitä härnäämästä ihan etkaan. Sinä vielä... Noin. Danke schön. Sitten... Täällä käy kahto, että mitä täällä. There's gotta be something, yeah? Paitsi, että täällä on tää yksi ovi. Joo. Kevänpä nyt tämä tutkiin, kun... Oletettavasti tänne nyt pitää ekana mennäkin. Joo, niinhän se pitääkin. Jaha! Mitäs tämä? What is this? Joo. Kuka meidät haluaa haastaa? Mitä, onko täällä joku oma kirkkokin täällä? Hei! Tapols? Jaha. Niinpä tietenkin. Should have guessed! Mitä? Se oli keskellä ilmaa tuo! Voi, kun minä olen tässä niin huono. Ei, come on nyt ihan oikeesti. Pistetään kirkko uusiksi. Sakeli äijät. Mukavaa teidän kanssa tapella. Joo. Kirkko uusiksi. Nyt lähtee. Olette täällä. Sakeli, putsottaa. Kevät. Kesää, ei ku mikä. Talavi! Ever heard of winter is coming? Ja mitä täällä on piilossa? Pakko olla jossain jotta. Noi he lähtee! Ja sinne vaan! Miten tuo selvisi tuosta? Oi! Katsotaan mitä täällä on piilossa, jos on jotakin pakko olla. Tai no jää pakkoon, mutta suositeltavaa. Hei, come on. Go far! Mene pitkälle! Ai. No, käydäänpä nyt teidänkin aktiivisena. Joo, hei. Moi. Sitten kun te tunnutte osuutamaan niin perhanan kauas niillä teidän tikkuilla. Voi hyvänä aika. Ihan oikeesti. Ne heittää sen niinku tuolta toiselta puolen kenttää. Sakeli! Ota siitä! Ja nyt tossa, ei voi mitään. Äläkää vihtikö. Mä menen tänne piiloon. You'll never find me here. Aha, I'm right here. Heitä jo! Voi saakeli, heitä! Äkkiä väistään, ei pääse, kun on niin perhanan hidas linkki. Noi, ja sait vielä yhden hiti. Sakeli sinun kanssa. Sinä sitä! Olisiko ollut viimeinen? Please. Hyvä. Ärsyttäviä kavereita. Holy shit. Ota vaan. Yksi rupi. Pakko ottaa. No joo. Haastavat dungeoni. I like it a lot. No niin, ja olisiko täällä nyt vaikka se peilinpalanen jo vihdoin viime? Siellä on bedroom key. This will let you gain access to the bedroom. Kinda. Cool. Miksi minä haluaisin niitten sänkyhuoneeseen mennä? Sänkyhuoneeseen, bedroom, sänkyhuone. Aivan loistavia suomennuksia taas, siis sehän on makuuhuone. Pitäisikö meidän lähteä menemään? Pitäisikö? Lähdetään menemään. Lähdetään hittoon täältä. Sketaan fog ääriä. Paitsi että... antaa olla. Mietin, että olisiko siellä voinut olla ehkä paikka mistä ottaa ja... Fairy ehkä saa ajan, jos saatu ristokattua täyteen heltit. Minäkään äkkiä kahtoo. Ei sinä kauan. En huomannut kahtoo, että oliko täällä purnukoita vai oliko täällä pelkästään toi arkku. Sitä täällä ei mitään purnukoita on mahdollista... käyttää. Ei oo. Harmillista. Okei. No joo. Sitten tuota niin... Sitten tuoda niin.
Onko nyt niinku sillä, että on vaan nää kaksi aaretta tuolla? Eiku tuolla on yksi vielä hakematta. How does one get it? Onko täällä mitään reittiä ylemmäs? Ei oo, okei. Okay. Joten... Jaa, no moro! On se oot tulossa. Minä ei ois oppaa. Nyt on parempi olla. Joo, no hei. Minä lähtisin. Se ei sitä ole vanha. Hyvä. Tuolla yläkerralla on meidän makkuuhuone. Minä vien nyt sinne. No kun minä en halua sinne vielä. Because I want treasures. No, take your sweet time. Se oli niinku pelkästään... Joo, se on pelkästään tuo. Joo. Kun minä haluan nuo aarteet ensin, minä kokeilen ne käyvät tästä hakemassa ja nyt ruvetaan leikkailemaan askartelemaan, että onhan tätä dungeonia jo nähty ihan tarpeeksi paljon, niin nyt palataan asiaa sitten, kun mä löydän jonkun näistä kolmesta aarteesta. Mä varmaankin aloitan tuosta, mitkä nuo kaksi tuolla on tuossa kaikkein alimpana. Niin joo, mä haluan nämä kaikki kolme aaretta vielä hankkia täältä. Ja sitten me mennään tuonne makuuhuoneen puolelle. Jees, eikä siinä. Leikkailemaan askartelu alkaa NYT nyt! No mitenhän me se saajaa sieltä? Muutako haetaan perhana? Läpä härnä. Se, mitä? Se katosi maailmasta. Hei, ei tuu ikävä. Onko täällä mitä? Rupees? Jei, 20, so nice, so much win. Se on 20 lisää. Se on mulle 20 lisää. Joo, seuraava tarkoitus. Let's do this. Sitä soppaakin pitäisi käydä välillä maistamassa, että onko se minkälaista. Varmaan ihan hyvää, kun tuo yksikin jakso lähtee kuitenkin liikkeelle. Että missä ihmeessä mukaan täällä on aarteita? Onko ne näillä tyyppejä? Voiko ne olla näillä tyyppejä? Mitä sä puhutit? Mitä ihmettä? For real, noilta saa ihan hirveesti massia. Tää on kuitenkin suht helppo paikka näitä käydä grindaamassa. Ja jos nuo respawnaakin. Hei! I think we're on to something. Aha! I found your ass. Mitä siellä on? Joo, 20. Tuolla on 20, mutta siis tommosella ihme kallolla, jonka saa täältä hakattua hengiltä, niin ne putoittaa niinku sataasen. Are you kidding me, game? Are you kidding me? Noillekin, katoppa, kun mitäpä näitä. Mitäpä näitä? No mitä, kuka sitten äsken pelaa? Siellä oli Popo-Soul tulossa transform into Wuff! Wuffi se ku! Ottaa se sitten! Ja finish him! Oi! Popo-Soul! Saakeli, että oli hyvin piilotettu! It's now mine! Mine alone! Transform into human! Mä oon täällä vielä jotain piilotettu. Helekkari hyvin piilotettu kyllä Popo-Soul, en voi muuta sanoa. Onko mahdollisuutta, että täällä olisi vaikka toinenkin? Aika siellä. No jokkain ne nyt kyllä tutkittava näistä. No. Come on, give me something! Siellä on vaan se yksi arkku vielä ottamassa, mutta... Tää kyllä melko antelias paikka. Kun Poe, Soul ja kaikki. Joo, osuu se vielä. Erret. Mitä täällä viimeisessä? Viimeinen arkku ja siellä on... Yes, kymppi! So much win! Sitten mä kahtoin väärin. Antako se mukaan sataasen? Kahtoinko mä oikein? Minä en tiedä. Joo, mutta nyt on kaikki aarteet täältä. Näin. Olen aika varma siitä, että täällä oli nyt kaikki arkut haettu. Joo. Elikkä seuraavana mennään makuuhuoneessa. Pitäisikö meidän käydä maistaa sitä soppaa? Käydä maistaa soppaa. Pasi, että meillä on tyhjää puteli. Pitäisikö meidän yksi semmonen laittaa? Fairy tears. Mikä toi? Purple juice jelly. No, siis... Joohan vaan tähän näin. Ei ku, put away. Sitten näin. Ja... Ei, sä juot sen! Miten? Mitkä vähäkkiä hakemassa soppaa, linkki, tämä ei mennyt hyvin.
purple juice jelly, sitä ei kannata juu. Pro tip is pro. Scoop! Noniin, nyt meillä on kalasoppaa! Se maistuu ihan sairaan hyvältä. Ette uskokkaan, kuulkaa. Tätä jos jotakin nyt äkkiä hörpätään tästä vähän. Oi. Otetaan vielä toinen, kun kerta mahtuu. Oli niin hyvä. Arvatkaa mitä siellä on! Lisää soppaa. Soppapäivä. Kyllä. Tässä sopassa on attitydiä. Ah. Otetaan vielä yksi mukka. Kolmas kerta. Kerta kielon päälle. Noi. Nyt riittää se sopaa hörppiminen. Nyt lähetään. Toni! Sitten lähetään jatkaa. Nyt on haettu ne aartet. Soppaakin käytiin riistokkaamassa ja näin poispäin. Nyt on kaikki. Nyt on kaikki mahdollinen tehty, mitä täällä on tehtävissä. Ja jos jotakin on unehtunut, niin jaa. Tännepäin. Minä unlokkaan makuun. Tulisitko? Ei unlokkaako sinä? No, minä voin unlokkaa tässä. Miten? You have the key, so open the door, please. No, minä yritin, mutta kun se ei antanut minä... Minä olin liian kaukana, vaikka minä olin ihan vieressä. No niin. Joo, niin juman kautta lyöty ja lukko kyllä tähän ove. Kiitos. Tulehan se sääli. If you got my meaning. Joo. Juomatauko kohta pitää. Hoitaan tämä dungeoni nyt ensin loppuun. En nimittäin kovin paljon jäljellä. Ei oo enää mitään muuta kuin makuuhuone fight, ei kun pillow fight, ei kun boss fight. Tuossa, tänne päin. Joo. Siinäkö se peilin palani? Aa, siinähän se on. Nonne. Tässä on se peili. Katsoa sitä. Onpa se nätti. Are you alright? Sinulla ääni muuttuu. Niin nätti. Niin nätti. Nätti peili on nätti. Oh yeah. Tätä on minun peiliä. Mitä helkkari? What happened? Sinäkö olet tämän paikan bossi? Well, find them. Minä tulin tuon pelipalasen hakkeen ja minä sen otan. You will not stop me. What the fuck? Twilight Mass. Blizzard. Oh shit! Oh cool! Tämä on suhteellinen bossi. Sitä pitää muutaman kerran näillä hakata. Tällä... Ötjö! Se ei tänne osu. Osu se vielä. Joo. Muutaman kerran tällä hakataan ja sitten tuota niin... Joo, tulehan nyt sieltä. Oikeastaan tämäkin toimii. Jos ei tuntuu, että ei osu, ei meinaa osua, niin sitten tekee vaan tällä ja on vaan paikallaan ja pyörittää. Reiva on melkein niinku tuolla linkillä jopa. Joo, mä oon tän. Sillä on tuommonen hirmunen jääkerros ympärillä. Hei, come on! Pyöri! Joo, no, älä pyöri. Joo, no, otetaanpa sydän vaikka sinä odotellessa. Ei, mitä? Ai jaa, no perhän. Come on. Nyt te osu. Joo. Go away! Hän nyt niin on tällä ajata antikliimaksinen suoraan sanottuna, kun hän tässä paljon näe. No joo. Oh, se osuu kuitenkin. Come on. Noi. Rauhoitukko. Calm your tits. Joo. Mitä sitten? Mitä sinä huuat? Onko sinulla jotain hätää? Joo. Nyt mä en oo kyllä ihan varma, että miten tämä pace meni. Nähtävästi näin. Joo, joo.
possi. Muistas vaan, että miten tää meni tämä peissi, koska tätä en todellakaan nyt saa päähän. Tää on jostain syystä ihan pimennossa. Joo. Eiköhän se siitä pikkuhiljaa. Soppa on ja potioneita on ja kaikkia on. Kaikkea pitää olla. Ah, meni kyllä niin kuin pitää. Joo. Ei kerennyt saada tuota sydäntä. Joo. Tuon ainakin kerkkiä saa ja... Joo. No kokeillaan nyt vaikka sitten, kun tällä aloitettiin, niin ensin nämä ihmeen jääkalikat, mitä se heittelee, niin ottaa pois pelistä ja sitten kokeillaan jotakin muuta. Mitä sitten tehdään? I don't know. Mutta ihan hauska. Ja possi. Joo. What are you gonna do? Ei, mitä? Se ei toiminutkaan niin kuin minä ajattelin. Oh well, no noista kuitenkin aika hyvin. Tulee noita sydämiä, niin ei tässä mitään hämminkiä ole. Joo. No mitä, oliko se siinä? Joko saa anna periksi? Onko sulla vielä jotain temppuja hihansa? Nähtävästi ei, mä en kyllä kertaakaan sinun miekalla lyönyt, mutta... Fine. Kai se possi voi noinkin voittaa. Epic! Kinda! Not really! Well joo, ihan jees. Muuten tää on ihan loistava dungeon, mutta toi... bossi oli vähän sillä, että mitä ihmettä. No joo, mutta siinä on. Siinä on tosiaan nyt se palane peiliä. No niin, toinen sorti. Minä potan sen talteen vielä kaksi ylikki. Hienoa työtä. Niin on. Still I feel bad about the way we treated that girl. No, se hyökkäs meidän kimppuun tosi me ollaan sen kotona, mutta hei! Me olemme linkki. Me tehdään mitä halutaan toisten kotona. Ai ei. This world, all worlds can be cruel. Kyllä. Let's hurry up and collect the rest of those pieces, Link. Muun muassa. We have before more innocent creatures have to endure the suffering this poor girl did. No joo. Joo, mutta mä ensin minä haluan heart containerin tältä palakintona ennen kuin lähdetään yhtään mihinkään. Oota. My love! Oh, mikä sulla on täällä? Onko kaikki hyvin? Oletko kunnossa? Sinä nukuit, niinkö? No, tuo peili. Mitä? Ei sillä väliä sillä peilillä. Mennään syömään soppaa. Jättää. Katso nyt. Joo. Look in the reflections of the set. There's true beauty. Where? Ihan miten vaan. Who needs mirror? Who needs soppa? Mennään. Yes, my love. My love. Olisiko sulla antaa vielä vähän semmonen niinku vähän erilaisempi syde? You know, ultimaattinen heart container. On, kappas keppan. Ain't that sweet. Yeah. Minä otan tämän. Oh yeah! You got another heart container. Your life energy has increased by one and been fully replenished. Fuck yeah. Oh. Okei, jätetäänpä nämä rakastavaiset tänne. Lähetään minä. Joo, me lähetään. Joo, lähetään. Jätetään ne tänne makuuhuoneeseen. Voi hyvä näkö. Vielä kerran piti tuo heittää. Hei hei, pitäkää... hauskaa. En tiedä. Lämmitelkää tai jotakin. Syökää soppaa aina välillä. Yes, se oli siinä. Snowpeak ja toi Snowpeak Dungeon on valmis. Ei tarvi vielä tallentaa. Meikäläinen tallentaa sitten, kun on lopetellut.
Elikkä tässä ihan kohta. Joo. Me tulimme tän. Tulimme mystisesti tän. Okei. Täällä on vielä sitten myöhemmin tänne tullaan yksi minipeli hoitamaan, että saadaan yksi hyvä palakinto, mutta ei nyt ihan vielä. Mitä? Mitä edes? Varpata. Mihin me lähetään? Lähetään nyt vaikka Telman pariin. Mennään sinne lopettelemaan. Mä en ole ihan varma, jatkuuko main story myöskin sieltä jälleen kerran, kun mennään sitä karttaa tsekkaamaan. Se saattoi olla. En ole aivan täysin sata varma siitä. Mutta en ihan, mennään sinne Telman pariin, pistää homma paussille ja lopettelemaan The Legend of Zelda Twilight Princess -pelaaminen täältä erää. Ensin transform into human. Yes. Joten leikataanpa nyt vähän tästäkin, niin päästään sinne mahdollisimman nopeasti. Tää eipä leikatakaan! No hei. Moro, mitä mies? Sinulla on sanonut yks kirja, olipa hyvä lättänä. Joo. Eiku kaks kirja, tämä on bad. Hei, I'm going on to a big adventure. Ihan mä housut! Kaks kirjettä. Joo. No nyt mennään sinne Telman pariin. Isä hyvässä! Joo! Joku päivä. Noniin, täällä valla. Kyllä. Hei, Telma. Mitä jäbä tuu? Jaa. Yks oli johonkin lähtenyt. Niinku huomaa, joo, check, häntä saa. Checkkaillaan tuota karttaa tosiaan vasta ensi kerralla The Legend of Zelda Twilight Princess -pelaamisessa. Nyt pistetään tänne homma pausille. Ihan tuota tuli taas sen pelattua eteenpäin. Yksi dungeoni hoidettua alta pois. Mutta joo, nyt minä pidän tässä taas pienen breikin, paussin ja tauon ja kaikki mahdolliset. Lähden ostamaan kaupasta kahvia. Helekkari vietä. Hype is real. Joo. Kahvi is real. Joo. Ja ensi kerralla tosiaan sitten lähdetään ehtimään seuraavaa Twilight sen peilin palasta. En ole ihan varma mistä, mutta sehän selviää sitten, että mistä sitä lähdetään ehtiin, niin tosiaan vasta ensi kerralla. Joo, mutta en ihan tänne homma pausille. Joo. Tältä erää Romu kiittää ja kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne. Over and out.